Alright, Drifting Corvette projektityömaa taas jatkuu. Nyt päästään aloittamaan turvakaarien tekoa. Sillä hommalla on vähän kiire. Helmikuu lähenee loppuun ja ajokausi lähenee. Ja mä viimeksi käytin tollaisten kaarien tekoa aivan luvattoman paljon aikaa. Niin nyt aloitetaan hyvissä ajoin tässä kohtaa. Töitä on vaikka kuinka paljon muutenkin. Niin katsotaan taas kuin käy. Hommat vähän tuossa eskaloituu. Joten ei muuta kuin mennään asiaan. Pääkaaren tekoa pitää alkaa valmistelemaan. Mulla on tää putken taivutin tässä, mutta koska sitä ei voi pultata lattiaan, täällä on lattialämmitysputket ja sitä riskiä ei voi ottaa, että ne puhkeaa siitä, niin se täytyy saada jonnekin muualle kiinni, niin se olisi nyt tällainen. Tää on aika tukevan tuntunen ja tässä voi sitten seistä samalla kun sitä vääntää. Niin toi voisi toimia, tätä voisi siirtelemään. Tää laukku painaa varmaan 100 kiloa. Täällä on nämä varsinainen taivutin, niin no. Tässä nyt tuolla tavalla. Täältä. Eli kootaanpa se tuohon päälle, niin nähdään miten tämä homma toimii. No niin, siinähän se nyt olisi. Muistanutkaan, että se oli näin monimutkainen kasata. Tää muistaa kaikki, että miten suuntaa ja missä järjestyksessä mikäkin meni. Vielä tietysti se astelevy tohon. Mutta periaate on siis tietysti tää. Eli tuolta haetaan vielä se kampi. Niin täältä pystyy kampeamaan tätä eteenpäin. Putki on tuossa kiinni ja tää pysyy paikallaan ja sitten vedetään. No ja vielä loput jutut kiinni, eli astelevy ja tää osoitin, niin näinhän se lähtee täältä sitten. Lähdetään tällä kammella vääntämään ja viiää. Sitten tuossa välissä jos halutaan ottaa loppuu varat, niin sitten otetaan tuolta ja homma jatkuu. Tässä kun alkaa nyt vähän likaisemmat hommat, niin täytyy kaikki suojata. Mä oon tänne nyt tämmösen röykkiön tehnyt, niin kuin varmaan kaikilla, niin sen tilan ahtauden kanssa tulee aina ongelmia, mutta nyt on tossa niinku siististi, mutta on niinku pakattuna toi tavara, mitä ei vielä ainakaan roskiin ole heitetty, niin koitetaan suojata se ja sitten aletaan tekemään vähän likaisempia juttuja. No sitten meille tulee tälle vanhalle pääkaaren susikappaleellekin tässä käyttöön. Nimittäin tästähän me saadaan ihan täydellinen sovituskappale. Eli tässähän kävi sillä tavalla, kun mä oon aloittanut sen aikanaan tekemään, niin on tossa on merkki ja siitä on taivutettu ja se taivutuspuoli tulee tänne, mutta sitten toinen puoli onkin laitettu väärinpäin tuohon taivutuskoneeseen, eli kun on viivamerkki ollut tuossa kohtaa, niin on ymmärrys loppunut kesken, että se mutkahan tuleekin tälle puolelle, jolloin siitä on tullut liian lyhyt, mutta nyt mä siis voin tehdä semmoisen puolikkaan kaaren ihan sovitustarkoitukseen, kun mä sillä putkella nyt mitään muuta tuossa tee, ja täältä tulee todella niin kuin ahdasta kuitenkin sen kanssa, niin tehdään ensin tällainen mutkakappale. Sen kanssa me voidaan jo käydä läpi niitä aloitus- ja lopetuskohtia ja vähän taitosta ja kokeillaan tästä tehdä semmoinen ihan puolikas, niin kuin täydellinen ja sitten me päästään sovittaa sitä kunnolla. Niin se toimii meillä sitten mallina tälle.
Noniin, kummasti siisteni putket. Nyt on putsattu, niitä on mukava käsitellä. Tossa ei sotke kaikkia paikkoja. Eli ilkeän näköiseksi se menee tosta. Varsinkin kun näistäkin oli jo se mustaus hiottuna pois, niin se ei siinä suojaa. Tässä putkessahan on, niin kuin näkyy, niin tää mustaus edelleen ja sen takia se tuolla nurkassa ei ole ruostunutkaan. Okei. No niin, nyt meillä olisi tässä sovituskappaleetkin saataisiin hyvin mietittyä, mistä tuossa mennään ja näin, mutta asialla on tapana aina eskaloitua, niin tässäkin kohtaa. Mä olin aivan jotenkin asennoitunut, että mitään bensatankkeja ei tästä autosta nyt tarvitse turvakaarien takia irrottaa, mutta kun se joudutaan se pohja, tavallaan se jalka, se tuki tekemään niin, että se hitsataan myös tähän ja tehdään joku semmoinen kolmiomainen juttu, niin perhana kun ne tankit on niin kuin, näkeekö tosta, se on, ei sinne nyt noin paljon näe tosta, otetaan valoa. Kun ne on niin kiinni, että sinne ei mene edes sormi väliin ja se on tommonen muovitankki siinä takana. Niin hullu en oo, että alan tossa nyt hitsaamaan sitten kuitenkin täydet polttoainetankit, niin ei se auta. Katso pari YouTube-pätkää, miten ne lähtee ja ruveta bensatankkia ottaa vaan pois. Eiköhän ne yhdessä illassa otettu. Siinä on auto ylhäällä. Olikohan se niin, että tämän puolen tankki oli se, missä on niin kuin aina enemmän bensaa. En muista sitä logiikkaa. Mutta otetaan vähän kaikenlaista mukaan rojua ja mennään tutkimaan, miltä se näyttää ja miten se lähtee. Ai niin, siihen mä en varautunut, että kun mä tätä peltiä otan, että tuleeko tämä tankki niin kuin heti sieltä. Tän kun varassa se vaan on sitten. Mutta tuolta siis, tuolta näkyy, tuossa menee joku tankkeja yhdistävä putki ja siellä sisällä on jotkut letkut, mitkä pitää saada irti. Ainakin. Ja sitten tietenkin toi täyttöletku. Joo, sitten asioiden eskaloitumisesta, niin otetaanpa tää pakoputkistokin tästä pois. No niin, tilaa on ainakin nyt enemmän, mutta tää koko juttu on aika erikoinen täällä, että tää on siis joku tämmönen suojaputki tässä kai ja tää on siis yhdistää nämä tankit ja täällä sisällä se pitäisi saada varmaan vedettyä. Joo, hei, sehän lähtee. Hei. Lähteekö se näin helposti? Eli ainakin se niinku lukko tosta aukesi. Täytyy ottaa molemmat kädet. Ja täällä sisällä pitäisi pari putkea olla. Sitten tää, tiedä tuosta se ei taida aueta. Mutta se on niinku täällä puolella. Tuostako se nyt sitten aukeisi? No, katsotaan. No niin, katsotaan toimiiko tää. Eli tossa on nyt kiristetty kuormaliinaa. Ja se on pyöräytettynä ton tankin ton yhdysputken ympäri, että se saa vedettyä.
sen verran tuli tutkittua nyt vielä, että mikä tämä niinku oikeaoppinen tapa irrottaa, kun eihän tämä nyt voi olla suunniteltu näin, että tuolta nyt pitäisi saada nuo letkut irti, että se on näin vaikea. Mutta ei, tämähän onkin totta kai, että GM on sen niin miettinyt, että tätä ensin irrotetaan vaihdelaatikko ja itse asiassa koko tämä taka-akseli eli apurunko kokonaan pois ja on niin kuin ammattilaisillekin päivän homma irrottaa bensatankit. Silloin ne tulee molemmat sitten nuo tankit tuolta. Mutta me tehdään se nyt näin. No eihän ne tuu putket sieltä vapaaehtoisesti, nailonputkia, polttoainelinjoja, ei niitä siinä saa, ei mitään toivoa ehjänä. Niin joo, tosiaan GM:n korjausohje ilmeisesti sanoo, että koko siis taka-akselisto apurunkoineen, perämurikka, vaihelaatikko tulee mukana siinä, niin pudotettaisiin pois. Niin, mitä mä sanoin sitten eskaloitumisesta turvakaarien takia. Nyt ollaan pudottamassa jo taka-akselistoa pois, mutta mulla joka tapauksessa oli ajatus, että se taka-akselisto, mä käytän sen irrallaan. Ja ajatus oli vaan, että mä teen ensin kaaret ja sitten siirryn sinne, mutta ehkä se nyt on sitten sen aika. No niin, hetken aikaa asiaa kävin tuossa miettimässä ja totesin, että otetaan se pois. En mä mitään perä- ja vaihdelaatikkoa nyt tuon takia ala irrottaa, niin tuossa ne nyt on. Vähän auttoi se, kun katoin yhden tubevideot näin, että mistä kohtaa se irtoaa. Eli nämä nailonputket ei ole tarkoitus irrota, vaan se tulee kokonaan tuolta noi molemmat putket jotenkin jännästi täältä ulos. Mutta joo, siinä ne nyt on ja jatketaan kiirottamista nyt tosta vaan. Nyt on siis noi putket irti sekä täältä takaa. Takaa myös sain ton, jossa kylläkin jotenkin se lukko sitä liittimestä arvatenkin kuin muovia, niin kuin kaikki muovi tässä autossa tuntuu olevan niin heikkolaatusta, että sehän rikkoontui. No ei toi liitin ihan nyt noin helpolla tuhkaa. Otetaan nyt nämä irti ja mä luulen, että me saadaan laskettua sitä tankkia sen verran, että ehkä siellä päällä sitten on joku hyvä liitin, minkä voisi saada auki. No ei tääkään nyt ihan oikea tapa ollut ehkä tätä irrottaa. Nyt toi nailon letku on tossa ainakin tuolla tavalla, mutta kokeillaan se nyt ottaa pois se vaan. No niin, liittimet saatiin auki. Tähän nyt tietenkin on olemassa ihan oikeat työkalutkin, mitä ne avataan ja täytyy hankkia semmonen, mutta tässä tapauksessa 2 tämmöstä palikkaa, kun tunki tonne väliin, niin sain auki sen liitoksen siitä. No joo, tankki kannattaa tosiaan olla tyhjä, kun tätä tekee. Mulla sattumalta on melkein täystankki ja muistaakseni vielä niin, että tää puoli tankista on aina niinku täydempi. Nyt tuli kuivaushommia. No niin, paikat siistitty ja täällähän on ihan karmea bensahaju. Tämä tuulottaa. Tankki on siis aivan piripintaan täynnä. Se ei ole ihan suositeltavaa varmaan silleen ottaa. Mutta
Mutta joo, siis onks nääkään nyt ei niinku oo ihan toikin taittu tosta, ei välttämättä ihan parhaassa kunnossa, mä tiedän. Jos mä tän käytän, niin pitääks noin panna uusiksi. Mutta joo, toisen puolen tankki on nyt pois ja sitten varmaan seuraava. Olisi pitänyt vähän katsoa ehkä paremmin vielä ohjeet. Täältähän saadaankin nämä liittimet irti. Jotenkin mä ajattelin, se jäi nyt vähän niin kuin tosta kantaa, mutta nostetaan vähän takaisinpäin ja otetaan nämä vielä täältä pyöräkotelosta. Täältähän me saadaan nää sen tässä lähti ehjänä, liittimet pois ja sit kokeillaan uudelleen laskea. No niin, tavoitteena oli tälle illalle, tulossa kello vähän yli 8, saada molemmat tankit ulos ja siinähän ne on. Tätä systeemiä ei kyllä voi varmaan käsittää kuin Corvetten suunnittelijat, mutta tuollainen se nyt on. Mä en kyllä kestä nämä nailonputket yhtään vääntelyä, vaan ne on heti äkkimutkalla ja todennäköisesti vähän niin kuin pilalla sitten. Ja nämä liittimet on semmosia, että nämä pienemmät varsinkin, kun tätä yrittää avata, niin se murenee käsiin. No niin, eli bensatankit on nyt pois edestä. Tämän takana siis oli bensatankki suoraan kiinni tuossa pellissä, eli ei uskalleta lähteä hitsailemaan. Aletaan nyt tekemään turvakaaren, sitä pääkaarta mitoittamaan tähän ja lähdetään siitä. Meidän nyt on pakko lähteä siitä, kun meillä ei mitään vaihtoehtoista kattoa ole, niin lähdetään siitä, että sen pääkaarenkin mahtuu olemaan täällä myös sen alkuperäisen katon kanssa. Kaikki nämä kiinnitysmekanismit täytyy siinä toimia. Joo, eli se kaari menee tosta. Tällä tavalla ne näyttää tekevään kaikki noi melkein siis kaikki, mitä mä oon nähnyt. No jenkkitubettajat ja siellä FD:ssäkin ajaa paljon, niin aina niillä menee se pääkaari tämän alapuolelta tän lukon, eli mennään mekin sitten sillä. Aloitetaan siitä, että pannaan pari teipit alkuun nyt keskelle ja noin suurin piirtein niihin kohtiin, missä oletettavasti tulee nämä taitoskohdat. Jossain siinä. Sitten me vedetään keskikohta tohon sekä merkit, mistä me halutaan, että tuo taivutus alkaa tuossa kohtaa, eli mihin asti se taivutus täällä jatkuu ja samatin täältä sitten, että missä kohtaa se pitää lähteä suoraan jo alaspäin. Eli vedetään niihin viivat. Okei, sitten me lähdettäisiin mittaamaan tuosta puolesta välistä tämä mitta. Eli se on sitten turvakaarista pääkaarta lähdetään tekemään niin kuin keskeltä päin. Eli mitataan sen putken keskikohta ja tässä on sitten ensimmäinen taitospiste. Nyt kun me tehdään se puolikas pätkä, mikä meillä tuossa oli, niin me vaan mitataan se siihen nyt sitten. Siinähän on jo se ensimmäinen mutka. Ja todennäköisesti se on niin kuin aika lailla samaa kuin mitä tämä, ja se vaikuttaa ihan oikealta. Niin nyt me mitataan seuraava kohta sitten on, koska tuosta alkaa taivutus, tuohon se loppuu, tästä alkaa suora pätkä taas ja jatkuu tuohon. Eli tämä välimatka me mitataan, tämä on se seuraava.
seuraava steppi. Ja siitä me voitaisiin joku astekulmakin tähän koittaa katsoa jo. Oikeastaan. Jo itse asiassa me saadaan tarpeeksi tarkkaa astekulma. Me pannaan vähän vähemmän tietysti siinä, mutta nyt se on semmonen 34 astetta, kun se nyt sitten olisi. Ja toi mitta tosta välistä oli 210. Sillä mennään, joo. Tää ei ole merkityksellinen tää mutkaosa, se tulee mitä se tulee. No niin, samat merkit on nyt toistettu tähän kappaleeseen, mikä meillä tuossa on. Ja sitten tästä otetaan se 210 suoraan ja sen jälkeen pitäisi alkaa se seuraava taitos. Siinä. Vähän vielä simmaillaan. Kone täytyy olla suorassa, ainakin tarpeeksi suorassa. En sitä ehkä ton tarkemmin nyt saa tohon. Mutta tää täytyy olla suorassa, koska muuten kaikenlainen mittailu taas tässä on ihan turhaa. Ja jos tää putki ei tässä ole suorassa, niin se tarkoittaa sitä, että kaikki mutkat lähtee vähän eri suuntaan ja lopputulos on sitten jonkunlainen potkuri. Mutta joo, nyt se on siinä suorassa. Ennen kuin lähdetään taivuttelemaan, niin tämä pitää säätää. No joo, ei ton tarkemmin nyt tarvi saadakaan sitä. Ei ole ihan mikään maailman tukevin ehkä tämä. Jes, se riittää se tarkkuus nyt, tai sen on oikeastaan pakko riittää, kun ei muuhunkaan mahdollisuutta. Tsekataan vielä se kulma. No kyllä se joo, jotakin 34 se nyt on, niin lähdetään ainakin lähelle se nyt tuosta taivuttelemaan. Eli ennen kuin nollaa ton, niin kannattaa vähän laittaa jo puristusta siihen, niin ei tule mitään tyhjää klappia. Katsotaan mitä tosta tulee. Tämähän oli vaan harjoituskappale. No niin, tasan 34. Joo, tää mun juttu tässä ei ole tarpeeksi tukeva nyt vaan. Meidän täytyy keksiä joku paljon parempi, tukevampi. Se olisi paras, kun sen saisi lattiaan kiinni, mutta se ei täällä nyt ole mahdollista. Yksi vaihtoehto on laittaa, sitäkin on nähnyt, että laittaa tämmöiseen sattumalta, kun meillä on tuo kuormalava, niin siihen kiinni ja samalla lavalla kun seisoo, niin se pitäisi onnistua. Voidaan sitäkin kokeilla. Se näyttää tosi hyvältä, ei tullut ropeli eikä mitään semmoista, mutta ihan vähän jommassa kummassa mutkassa varmaan on liikaa tossa. Se pitää katsoa, mutta jos ei se isosta olisi niinku kiinni, niin ei sekään välttämättä ongelma, vaikka se vähän menisi liikaa. Sitä saadaan niinku paikallaan myös niinku vähän puristettua ulospäin ja pientä jännitystähän siihen jää, mutta jäähän siihen muutenkin tuon hitsauksen jäljiltä paljonkin jännityksiä, niin ei olisi varmaan silleen ongelma. Niin, pitää vähän lyhentää mä mittaan ja lyhennän tätä, jotta saadaan sovitettua sitä autoa. Nyt se on liian pitkä ja se ei edes mahdu tuonne sisälle. No se on vieläkin vähän liian pitkä. Se täytyy vielä lyhentää ja tää tulee tässä eteen. Vedetään toikin. Tää on varmaan joku turha. No niin, miltä se näyttää? Nyt se osoittaa suoraan tonne
toiselle puolelle. Ei nyt välitetä siitä, että tuossa siis ehkä vähän liikaa sitä kulmaa, kun se ei mene niinku ihan suoraan tuonne lattiaan. Täällä me ehkä tää mutka aloitetaan vähän aikaisemmin, sentin aikaisemmin tosta, jolloin tämä sama etäisyys toteutuu tuolla pienemmällä kulmalla. Mutta joo, niin yksi tärkeä asia, mikä pitää tarkistaa, niin AKK sanoo, että tää saa olla maksimissaan 10 astetta kallistettuna. Ja sehän on 15. No joo, kun sitä vähän tuodaan tältä ylhäältä eteenpäin, tuossa se mahtuisi vielä varmaan olemaan, ja viedään kunnolla tonne takareunaan toi alaputki, niin me päästään kyllä me niillä päästään siihen maks 10 asteeseen. Eihän tässä muuta. Kyllä sen pitäisi mahtua menemään tässäkin, ja alkuperäisiä näitä katon lukkoja pystyy tuossa vielä käyttää. Otetaanpa seuraavaksi tuota penkkiä nyt vähän paremmin tuohon kiinni, että saadaan ihan oikeasti nähtyä se todellinen sijainti. Mullahan tämmöiset jotkut universaalit penkkiraudat tässä on. Mä oon melko varma, että nää ei tuu kuitenkaan lopullisesti toimimaan tossa, mutta ne maksaa niin vähän, että käytetään niitä tähän koesovitukseen ainakin. Alright, se penkin paikka tosta löytyi. Se on aika lailla tossa. Mä sitä pientä kallistusta tuossa mietin, mutta se näyttää siltä, että tuskin se todellisuudessa tarvin enempää sitä kallistusta. Eli joo, siellä on nyt yksi lauta tuossa välissä, eli näillä raudoilla sitä kallistusta ei tuossa tarpeeksi saa. Eli täytyy joka tapauksessa tehdä joku oma systeemi. Mutta nyt sen osalta näyttäisi, että tämä penkki ja tämä turvakaaret näyttäisi sopivan melko hyvin. Mä luulen, että siitä ei tule ongelmaa, mutta semmoisen mä tekisin kyllä eri tavalla, miten ne amerikkalaiset tekee. Ne panee sen putken monesti tosta menemään, niin se ei tarvi sit kyllä olla, kun vähän pidempi kuski, niin tämä putki on sos päässä, niin se täytyy saada täältä kulkemaan jostain tältä alueelta vähintäänkin näin, että jää sille päälle tilaa. Lähdetään nyt siitä, että mä keksin tälle katolle jotain muuta ratkaisua kuin että se tulisi näillä lukoilla kiinni, eli jotain ihan muuta. Hävitetään nämä lukot tästä, jolloin saadaan pääkaarelle kunnolla tähän tilaa. No nyt se on niin melko hyvä tossa, mutta jotta saadaan tätä väliä tiukemmaksi, niin otetaan tuohon ylös vähän enemmän taivutusta. Alaosa täällä menee minne menee, mutta se saadaan sitten tuossa vähän mitattua, mikä se oikea kulma pitäisi olla. Tämähän oli vain harjoituskappale, mutta mä haluan sen tähän hyvin lähelle tätä B-pilaria, jotta me saadaan mahdollisimman hyvä paikka tuohon sitten sivukaarelle, ettei se tuu se sivukaari tästä pään yli, vaan se menisi niin kuin mahdollisimman lähelle tonne. Joo, enempää ei kannata taivuttaa. Nyt me tehdään vielä seuraavaa, eli sen varsinaisen kaareen niin, että tämä mutka aloitetaan täältä ylempää jo, jolloin muutenkin tänne alas meidän täytyy saada vähän tilaa, sieltä tulee ne oviputket. Mutta mä luulen, että se mitoitus saadaan tästä nyt jo kuntoon ja uskalletaan alkaa pääkaarta tekemään. Se on tässä. Ja tästä kannattaa jo tässä vaiheessa poistaa toi fosfatointi, muuten se on tosi tuskallista. Eli käytännössä tämmöisellä mitä tää nyt on?
Piltemasta näitä sai. Ja tästä vuoden innovaatiopalkinto siinä. Tuommoisella kiinni toi putki. Toisesta päästä pyörii noin ja sit vaan lähdetään kattoo. Annais vähän kaasua tuosta. No niin. Ihan täydellinen. Aika hyvä. Hyvältä näyttää. No sitten päästäisiin taivuttelemaan. Ensinhän mä yritin laittaa putken taivutetta tähän kiinni, mutta ei siitäkään tullut tarpeeksi tukeva, eli se kippaa tosta vaan. Ja sitten seuraava kokeilu on tässä ton kuormalavan päällä. Se ei ole ollenkaan se ei ole kyllä ollenkaan tukeva tässä, eikä toi kuormalava ei nyt vaan ole tarpeeksi järeä tohon. Ja niin no, sit mä toin tän vanhan autorobotin kelkan tänne ja laitan sen siihen nyt sitten. Toivottavasti tää nyt olisi ainakin tukevampi. Tää yrittää se kunnolla jotenkin pultata tohon nyt vaan. Eli se olisi jotain tällaista nyt sitten. Katsotaan onko tarpeeksi tukeva tämäkään. Alettaisiko me sitten olla aika tyytyväisiä tuohon pääkaaren sijaintiin. Se olisi nyt tossa. Eli muutenhan voisi tässä kuvitella, että penkkiä saa vielä niin kuin taaksepäin, mutta siinä käy niin, että kun tulee pääkaareen ristikko tuohon taakse, niin varsinkin jos sen tältä kulmasta ottaa, täytyy oikein sääntökirjasta tarkistaa, että kun amerikkalaiset näkyy tekevän sen ristikon niin, että ne aloittaa sen vasta täältä sisempään, jolloin se mahdollistaa sen, että penkki pääsee vähän nojaamaan tuossa niin kuin tuonne taaksepäin. Se olisi ihan loistava juttu. Mutta sitten tässä kohtaa sivukaari nostettaisiin tästä niin ylös kuin mahdollista. Tuosta voidaan vähän viistää varmasti vielä pois ja tohon noin, niin se ei tulisi kypärän eteen. Tästä tulisi täydellinen. Nyt siis seuraava juttu sitten vaan otetaan tuosta keskeltä merkistä mitta tohon. Luulen, että se on aika hyvä. Sitä ei kannata enää yrittää lähemmäksi tänne vängätä, koska sitten se tulee jo tässäkin ongelma. Tämä mutka, me aloitetaan vähän ylempää, koska nythän se menee tällä tavalla tonne alas. Joo, ja kallistusta täytyy myös miettiä, että se on sääntöjen mukainen. Eli se maks 10 astetta. Eiköhän me veetä tolla. Mittailin tossa, että toi olisi 64 astetta toi ensimmäinen mutka. Aloitetaan menemällä vaikka 60 astetta. Tuossahan tarkkaa, että miettii aina, että kummalle puolelle se viivaa se mutka tulee. Eli juuri siitä syystä mulla on tää yksi susikappale tässä on, kun laittaa koneeseen sen väärin päin, niin suttahan siitä tulee. Nyt lähdetään vetämään se 60.
sitten on totuuden hetket. Ainakin näyttää tässä lattialla, josta nyt vähänkään suora tää lattia, niin todella hyvältä. Ei ole yhtään ei ole potkurilla. Eli ainakin sikäli sit tuli suora ja sitten se vielä on niin kuin mä ajattelinkin, niin aina saadaan lisää taivutettua, mutta poispäin ei saa, eli näyttää siinä mielessäkin hyvältä. Voidaan vielä sovittaa ja katsoa, että mistä näistä 4 kulmasta vielä vähän taivutettaisiin. Sitten varmaan totuuden hetket ja kokeillaan paikalleen. Se näyttää kyllä todella hyvältä. Eli todella kivat pienet raot jää. Ja tota mutkaa siis täytyy vähän saada tuonne päin. Eli otetaan tonne pari astetta lisää. Katsotaan sen jälkeen vasta, laitetaanko tota päätä lisää. Tää toinen puoli. No joo, niin on. Onko se keskellä? Se itse asiassa on aika keskellä. Siinä varmaan... Joo, no joo. Siis tää on tosi tiukka. Me pystytään ottaa sitä vähän tonne päin, jolloin se varmaan itse asiassa jumittaa nyt tähän reunaan jonkun verran. Yrittää olla tekemättä kauheita naarmuja näihin. Mutta joo, mitataan noi kulmat vielä tuossa tarkemmin ja katsotaan, että tulee ihan exact samat ja otetaan tuonne puolella ainakin se pari astetta tai asteen verran. Mutta joo, tässä vaiheessa näyttää siis ihan todella hyvältä. Ja siitä vielä pari astetta lisää. Vähän mennään taas sisäänpäin. Vieläkin näyttää, että samaa mutkaa me otetaan vielä lisää. Uskallattaisiko lyödä 3 astetta seuraavan kerran. Tuon täytyy mennä vähän sisäänpäin selvästi. Hyvältä näyttää tässä vaiheessa. Ja siitä vielä pari kertaa ton taivuttimen kautta ja vielä hienosäätöä, niin nyt on istuvuus kyllä mielettömän hyvä. Ja siinä nyt tosi kevyesti nää tässä puristamassa. Sen ei tarvii niinku millilleen osuakaan, enkä mä nyt sitä vielä viitti säätääkään ihan niinku kohdalleen täällä. Sen ei tarvii ihan millilleen osua tietenkään, sitä pystyy vähän tuossa puristaa ja sitten se hitsataan kuitenkin siihen lappuihin kiinni, mutta ihan mielettömän hyvältä se nyt näyttää tuossa vaiheessa. Ja aika tarkkaan onneksi meni toi, että se riittää tää putki hyvin lähellä, mutta sen verran nää kuitenkin tuossa vääntäessä venyy ehkä toi putkikin, että se sitten vähän niinku pitenee tavallaan jonkin verran. Mutta joo. Alright, se siitä tällä kertaa. Mennään seuraavalla videolla vähän muihin hommiin. Mullahan sitä pienempää 3-käsi putkea tässä ei nyt oikeastaan olekaan. Tilattu on putket, eli päästään niitä taivuttamaan. Kaikista vaikein tästä tulee olemaan tietenkin tää oviputki. Se on todella vaikea saada kohdalle ja katsotaan tuleeko susikappaleita vai päästäänkö kerralla heti kohdalle. Tilattu on kaikkea muutakin kivaa, niistä varmaan vähän sitten videomateriaalia seuraavalla videolla. Mutta seuraava ennen kuin me päästään sitä oviputkea tekemään, niin oikeastaan, tai oviputkea, nyt mä puhun sivukaarta tekemään, niin meidän täytyy tää katon profiili saada jotenkin selville tietoon, että mitä siihen nyt sitten tulee, koska me päätettiin jo tuossa aiemmin että alkuperäistä kattoa siihen ei tule, niin täytyisi alkaa valmistelemaan sitä, että me varmaan otetaan tästä nyt jonkunlainen lasikuitumuotti ja katsotaan kuin se onnistuu. Siihenkin kaikki materiaalit on olemassa jo, mutta en ole ihan varma mitä tuossa nyt päästään seuraavalla kerralla täsmälleen jotain tekemään, mutta jotain näistä kuitenkin ja kiitos tässä kohtaa ja ensi kertaa, morjens!